Kuuluisa karjalaisen kansanrunouden tutkija, karjalaisten satujen, kaskujen ja itkuvirsien kerääjä ja tietäjä. Karjalan tiedekeskuksen kielen, kirjallisuuden ja historian instituutin vanhin tutkija Aleksandra Stepanovna eli Sandra Stepanova täytti kunniakkaat 90 vuotta. Hänen elämänsä ja tutkijan uransa todistavat sen, ettei oma kieli ole selässä kannettava taakka. Olemme Mäntyselän kylässä, entisen Siirsjärven ja nykyisen Karhumäen piirissä. Paraskovja Stepanovna Saveljevan luona. Hän on kuuluisa virsittäjä, äänenlitkijä. Juuri sen tähden itäpäsin hänet. Minä olen Aleksandra Stepanova, rahvaan suussanallisen runouden ja muun tiedohuven tutkija ja kerääjä. 44 vuotta Aleksandra Stepanovna Stepanova on rodannut kielen, literatuuran ja historian instituutas. Oma karjalan kieli ja lapsuosa ja tuttavat karjalaiset perinteet roitti inihmisen eloksen rovoksa. Hän tuli instituuttaan mennyt vuosissa on 60 vuosien puolivälis. Ensimmäinen yhteys unelma konkankel kerää ja tutki Karjalan rahvahan sornoi. Se suuri akadieminen suvi Karjalan karjalaisien sornojen kogomus on tännessä aina voda paras. Oikein hyvä aika. I Sandra siellä niitä käsikirjoituksia piti koneella kirjoittaa ja izdatelstva, kuin sanoin izdatelstva. Kävelimme siitä kylien myötä. Kaksi kertaa minä olin hänen kerralla. Olimme Vuokkiniemessä, Vuonnisessa. No se on oli mukava kuunnella tai niin kuin Sandra niitä jänelle itkuja. Ennen Sandra Stepanovaa niken niitä ei tutkinut. Hän käveli ristin restin koko Karjalan niljönnäkös. Kerätyn materiaalan pohjal puolesti filologian teijon kandidotan dissertaatsien. Karjalaisien itkuvirzilön kielen sanaknigua pidä oman suuriman rovan. Kun eulis Aleksandra Stepanovnan rodo, me vähempi tiesisimme itkuvirzilöys, karjalaisis itkuvirzilöys. Hän ylenäjän kerää niidy, pani magnetofonal. Hei, kiendi niidu, se on ylenjygi ruodo, kiendi, kun tämä itkuvirsien kieli on ylenjygi. Hei, ylen äijäl sitä ruodoida suvaitsi. Niken muu ei voinut sitä ruodoa, kun ei ellendetty sitä kieltä, niin kuin hän ellendi. Sandra Stepanoval ainos oli himo-opastua, tai muomo, hos jygei da köyhy elaigu kylesuli, tahtoigu tytär opastus korgivimis skolis. Händy lykysti hyvin. Uhtuan keskiskolan loppiettu, piesi Petroskoin Valdivon universiteettah suomi-ugrilaisella osastolla. Meitä luokalla oli vain 6 päästökästä ja 6 minä yksi läksin tänne yliopistoon. Meillä sanottiin, että kukas, jos ette te. Te, jotka olette päättäneet suomenkielisen koulun, suomenkielisellä luokalla opiskelleet. Ja me tasavalta Karjala tarvitsee ammattimiehiä. Rodovuosien tuloksena on sadoi tiedokirjoituksia ja kymmeniä knigoja. Tiedokniigojen lisäksi Aleksandra Stepanova on painatuttanut sornu ja zokkun kogomuksia kaikille lugettavaksi. Kindahan mužikoin zokkunat painettiin jo 3 kertaa. Hänen torhimiin knigojen 3 vuotta takaperin venjaksi jullattu oman kylän Šombajärven ja Saneläjien sagoman suvun historii. Aleksandra Stepanovna ei kieltä vinevumas, kun zupaginon karjalaisessa rahvahan runohuos ja perindelöis. Moni vuosi on yhteis meidän toimituksenkel asunut TV- ja radioprogrammoi. Sandra Miula oli enemmän kuin hyvä pakautelija, kertoja. Hän Miula oli kuin sanoma, no, ei muamona, no hän Miula oli kuin omana. Sandralla oli ylen kaunis semmoinen kieli. Hänellä kaikki paginat oli viisahat, hän tiedi kuin sanoo. Hän ylen kaunisti karjalua pakajau. Miten jään miun kuuntelijat, kun se Miula olla Sandran kerran paginat, meillä on moni semmoista, ketkä kirjoitetaan netissä, jotta kyllä Sandra voisi kuunnella koko päivä. Semmoinen hyvä sydämellinen neuvo yle näjä suvaitsuu nuori, kun ellendäystä nuores on meidän tuli elaikun. Nykyäkin Aleksandra Stepanovna ei istu jouta, auttaa lapsia ja bunukkoja, kiendää, kirjoittaa, valmistaa uutta kirjoittaa kirjuttaa omaa Šombajärveä ja omaa sukuhneä jo Karjalaksa. Anna hänellä sitä ruodoa
jeuvi moneksi vuoksi he tutkinugöi omaa kyljeitä, omaa sitä sugua. Enimmiten minä toivotan hänelle terveyttä. Terveyttä, kaikki terveyttä, kaikki. Jotta olisi terveihin, terveihin lapset oltaisiin terveihin tai munukkaan. Tämän muista karjalaiset ja toisti mie varmasti en tiedä. Joku ihan näin kauniisti ikyä täyttää Sandra, niin hänelle terveyttä, terveyttä, lujaa terveyttä tai hyvää mieltä. Se antaa, se lisää ikyä vielä. Myönkin yhtymme nämiin sanoilta toivomuksiin. Hyviä vuosipäiviä, Aleksandra Stepanovna. Olga Ognjeva, Olga Kuzmina, Anžela Morozova, Igor Orikhovski, Vitalij Paltinin, Igor Istratjev, Jelena Melnikova, Vestit Karjala.